Mä oon Tia Makkonen, 19-vuotias ja vuoden kestävässä metsurikoulutuksessa on tällä hetkellä, että tuossa tammikuussa aloitettiin ja nyt joulukuussa valmistuttaan. Ja täällä ollaan viimeisiä työmaita tekemässä. Ei ole enää paljon kouluun jäljellä. Peruskoulun jälkeen opiskelin lähihoitajaksi ja semmoisen vuoden verran työskentelin lähihoitajana, mutta se ei vaan sitten tuntunut omalle alalle. Ja ajattelin sitten, että kun on nuori, niin pitää mahdollisimman paljon kokeilla ja katselin sitten, että minkälaisia hakuja olisi auki. Sitten Savon ammattiopisto oli tuttu, kun siellä oli aikaisemmin lähihoitajaksi opiskellut, niin sitä kautta osasin sitten ruveta ehtimään. Avoimissa haussa oli tulossa hakkuusta tämä metsuri- ja metsäpalvelujen tuottaja, vuoden kestävä koulutus, niin ajattelin, että no miksipä ei, että maaseudulta on kotoisin ja aina on niin kuin luonnossa liikkunut ja metsästystä harrastan, niin ajattelin, että no tavallaan voisi olla aika luonnollinen valinta sitten työksi, että mua ei tuonne toimistohommiin oikein saa ja ei hirveästi ne sisähommat ehkä ole se oma juttu, että tässä kuitenkin pysyy hyvässä kunnossa ja näin, niin se oikeastaan lähti vaan siitä, että halusin kokeilla, ja tässä nyt ollaan. Läheiset kyllä aina kannustanut eteenpäin ja ei ollut mitään semmosia hirveitä yllätyksiä. Et kuitenkin kun itse on aina liikkunut luonnossa ja tälleesti, niin nekin varmaan ajatteli, että no mikäs siinä. Että toki puhuttiin myös siitä, että minkälaista se niin kuin voisi olla ja sitten tietenkin ukkien kanssa puhuttiin, että kun niillähän nyt on sieltä vanhoilta ajoilta vaikka mitä kokemuksia, niin niiltä kuuli niitä tarinoita ja kaikkea, mutta ei oikeastaan siis pelkkää positiivista, että läheiset kyllä aina kannustanut eteenpäin. Ja kyllähän se jännittää, se on vähän niin kuin menet uuteen työpaikkaan, että kaikki on uutta ja mä oon itse semmoinen, että mä haluaisin heti tietää ja osata ja että se on aina se alkukankeus, mutta se kyllä heti siitä, meillä on tosi mukavat opettajat, se sitten helpotti sitä jännitystä ja oli semmoinen tuttavallinen vastaanotto ja kuitenkin tällä metsäalalla mekin ollaan porukka on niinku suht samaa henkistä, niin siihen on helppo niinku lähteä mukaan. Että on yhteisiä puheenaiheita vaikka metästyksestä ja kaikesta, että nopeasti sitten porukka hitsautunut yhteen. Ja sittenpä me lähdettiin jo, taittiin pari viikkoa olla siinä koululla ihan tämmöistä perusteoriapohjasta ja vähän tutustuttiin moottorisahoihin. Itse en ollut ennen tätä koulua muuta kuin jossain kotipihalla, vaan muutaman kerran moottorisahaan koskenut. Se oli vähän ihmekapistus, mutta nykyäänhän se on ihan tuttu vehe, että kaikki oli uutta, mutta pikkuhiljaa se vaan siitä lähti rullaamaan. Ja sitten lähdettiinkin jo maastoon, ensimmäisille maastokohteille. Että näin. Meillä on nyt tässä tämmönen männikkäkohe. Toista harvennusta ollaan tähän tekemässä. Ja 3 hehtaarin palsta on meillä. Kehitysluokaltaan tämä on tämmöistä niin kuin 0,3, vähän varttuneempaa metsää. Ja vähän vaihtelevaa tämä puusto, että poistetaan tässä niinku huonompi kasvuisia puita ja jätetään sitten tietenkin parhaimmat pystyyn. Ja näistähän tulee niinku pääsääntöisesti tukkia tehdään, sitten parrua ja kuitua tulee sitten lopusta. Ja mäntyähän täällä eniten tulee, mutta on täällä ollut osa kuusistakin sen kokoisia, että niistä on jo kuitua saatu tehtyä. Täällä on tämä alikasvus on tätä kuusta pääsääntöisesti. Välillä joutaan rapsimaan poikkeen noiden mäntyjen tieltä, että näkee vähän kaatoja suuntailla. Niin välillä tulee myös kuustakin, mutta pääsääntöisesti männystä tehdään sitten näitä tavaralajeja. Nykyään niin naisia on koko ajan enemmän metsäalalla, niin se ei ollut mitenkään ihmeellistä. Että kuitenkin tähänkin hommaan niin pitää jonkinlainen kiinnostus ja asenne löytyä. Että minun mielestä niin enemmän ratkaisee se kuin se sukupuoli. Että minä en ole oikeastaan ajatellut varmaan kertaakaan tämän koulun aikana, että minä olen nainen, vaan minä olen yksi muiden joukossa täällä. Ja samoja hommia tehdään ja ihan yhtä lailla. Että yksi mikä itsellä ehkä on tuottanut vähän haastetta naisena, niin on se, että ehkä ihan kaikki vaatteet ei ole ehkä ihan sopivia. Että joskus on hieman suurehkoa. On ne perusvarusteet, jotka on hyvät, mutta ne on sitten vähän pitänyt kikkailla, että vähän eri merkkisiä housuja ottaa kokeiluun tai tämmöisiä. Että niissä on vähän se mitoitus vielä vähän erilainen. Aloitin tähän uuden kuitupinon
Tää on hyvä lippukeppi. Yleensä tehdään noista puitten latvuksista, mikä jää sitten yli, mutta nyt oli niin lyhyt latva, että siitä ei saa mitään keppiä tehtyä, niin tässä oiva keppi karsitaan ja pistetään tuohon puun viereen ja sitten laitetaan kuitunauha siihen lipun päähän, niin sitten kun nämä puut ajetaan, niin tietää ajokonekuski sitten, että mitä puutavaralajia siinä on, kun lumi kun tähän sattaa päälle, niin sitä ei tiedä enää kukaan mikä siellä on, jos niitä ei mitenkään merkkailla. Mä on tosi ankara välillä itsellekin ja se on oikeastaan niinku tuottanut hankaluuksia, varsinkin silloin koulun alussa. Monesti ajattelin, että ei tästä tule mitään ja että osaspa tuo ja tälleen ja näin. Sitten pikkuhiljaa sitä on tajunnut, että kun tässäkin on monta tapaa tehdä, ei ole vaan sitä niinku yhtään oikeaa. Kunhan tekee turvallisesti, silleen niinku järkevästi, ei riko itteensä tuolla. Mutta pikkuhiljaa ne sitten niinku alkoi muovautumaan ne omat tavat tehdä ja työsuunnittelu ja kaikki. Että varsinkin sitten kun meillä oli kesällä harjoittelujakso, niin sielläkin sen sitten huomasi sen kehityksen, kun joka päivä teki. Kyllä se vaan, vaikka niinku ajattelee, että ei tästä välillä, että ei tule mitään ja näin, mutta sitten kuitenkin aina muistaa niitä niinku, ne hyvät onnistumiset ja tämmöiset. Ne on niinku tosi tärkeitä ne onnistumiset. Tällä alalla siis se toistojen määrä. Ei oikeastaan kirjoista opi sitä, että vaikka miten täällä joku puu kaadetaan. Toki perustieto, mutta se on se toistojen määrä sitten ratkaisee. Itse ainakin huomannut sen, että alussa oli tosi epävarma. Hirveästi halusi niinku, opettajan vieressä niinku katsomassa ja sitten hirveästi niinku varmisteli itse, että no onko se näin ja näin, ettei varmasti tule mitään. Ja parempihan se on varmistaa, mutta nyt sitten on huomannut, että pikkuhiljaa niin uskaltaa sitten niinku itsekin. Se vaan niinku vaati itsellä ainakin paljon toistoja. Että tuntuu, että toisilla se tulee helpommin ja toisilla taas vähän niinku erillä tavalla, että yksilöllisesti menee, mutta kyllä se on huomannut, että on tullut lisää varmuutta ja kyllähän se näkyy siinä tekemisessäkin sitten, että aina sitä saa tulla lisääkin ja ei, se vuosien varrella sitä varmasti tulee. Monipuolisesti pääsee tekemään, että meidän luokalla niin tosiaan koulutus alkoi siitä teoriaopiskelusta, oli muutama viikko. Sitten tutustuttiin noihin moottorisahoihin ja vähän niihin niin kuin huoltotoimenpiteisiin. Ja sitten meillä alkoi harvennus. Meillä oli semmoinen kuusikko kohteena. Tehtiin sinne harvennus. Oltaisiko me pari kuukautta sieltä oltu. Sen jälkeen sitten keväällä niin meillä oli semmoinen lyhyt hirsikurssi. Rakoliiteri tehtiin. Puut tuotiin sinne kentälle, itse kuorittiin ja moottorisahoilla tehtiin salvokset tietenkin auki. Ja pikkuhiljaa siitä liiteri alkoi muodostumaan ja kukkeliit antoi myöten, niin alkoi raivausta. Meillä oli hetken aikaa raivausta, kerettiin muutamia erilaisia kohteita tehdä ja siinä kerkesi vähän siihen puoleen tutustumaan. Ja sitten oikeastaan meillä touko-kesäkuussa niin alkoi harjoittelujakso, joka kesti ihan tuonne lokakuuhun asti. Siellä sitten itse kukaanenkin on tehnyt vaikka mitä hommia, että itsellä oli istutusta ja pääsääntöisesti oli sitten tuolla tienvarsiraivuulla. 17 kilometriä oli se työmaan pituus ja vähän niin kuin ennakkoraivauksen tyylistä. Sen jälkeen tuli moto, ottamaan isommat puut tietenkin ja sitten ajokone. Siellä sitten poikkeenne, että sitä tuli tehtyä itse kesällä. Sitten lokakuussa meillä jatkui taas koulu ja oikeastaan sitten siirryttiin suoraan noihin pihapuukaatoihin. Et niitä meillä oli monta erilaista kohetta. Paljon jouttiin käyttämään niinku taljaa, sitten tietenkin tunkkeja, kiiloja, vänkäreitä ja vaikka mitä. Et siinä tosi niinku hyödylliseksi koin sen tonttipuujakson, että siinä tuli sitä apuvälineiden käyttöä paljon. Ja sitten oikeastaan nyt ollaan täällä harvennuskohteella, että nämä on näitä meidän viimeisiä työmaita. Ja sitten tämän jälkeen meillä on vielä semmoinen pari viikon ajokonekurssi ja itse asiassa tullaan itse ajamaan näitä puita, mitkä ollaan tänne pinottu. Oikeastaan nyt ollaan tässä ja sitten ajokonehommissa, että siinäpä se oikeastaan loppuvuosi menee. Näiltä näkymin niin olisi tarkoitus vielä käydä tähän perään tuo konepuoli, ajokoneetta, jos ajelis. Että tässä metsurikoulutuksen aikana toki pikkusen pääsee jo siihen. Ja ehkä siitä itsellä on niinku tullutkin semmoinen kipinä, että tuokin voisi olla kiva. Aina se on hyvä, kun on niitä koulutuksia pohjalla. Niin kuitenkin tässä metsurihommassakaan, niin no toki talvisi on hommia, mutta ei ehkä niin paljon. Ja konepuolella taas ehkä vähän enemmän, niin niitä pystyisi vähän yhdistelemään sitten. Ja silleen, että katsoo sitten joskus, jos rupeaa kiinnostamaan nämä
niin kuin vaikka metsätalousinsinööriopinnot, mutta ehkä tällä hetkellä itsellä kiinnostaa eniten se konehommat vielä käydä tähän lisäksi ja sitten mahdollisesti nyt, jos työpaikkaa löytyy, niin totta kai sitten töihin, mutta avoimin mielin mennään eteenpäin. Jos yhtään mietityttää, että oiskohan, jos on nainen, niin miettii, että no voiko sinne nainen mennä ja näin, niin ehdottomasti voi, että kyllä kannustan ehdottomasti hakemaan, että jos yhtään kiinnostaa luonto, kestää eri sääolosuhteita, kun täällä niitä on varsin paljon ja on silleen niin kuin kiinnostunut tästä hommasta kuitenkin ja ei itselläkään ollut kokemusta tästä hommasta, että joillakin voi olla enemmän, joillakin vähemmän, mutta en kokenut sitä mitenkään ongelmaksi. Että sitä vartenhan täällä koulussa ollaan, että opetellaan ja nopeasti siihen kyllä oppii, että ehdottomasti jos vähänkin kiinnostaa, niin kannattaa kyllä kokeilla ja hakea.